Mennään saareen. Sieltä on joku myrskykin vissiin tulossa. Niin ehkä huomenna tai ylihuomenna. Katsotaan uskalletaanko katsella myrskyä saaressa. Täytyy myöntää, että vähän jännittää. Niin paljon on hypetetty tuolla mediassa niin tätä myrskyhommaa, että saa nähdä kestääkö kantti. Mikä onko siellä kotka? Kotka tuolla Merimetsosaarella. Taisi olla. Hirmu isot siivet. Siinä on kyllä mahdottoman monta merimetsoa tolla luodolla. Aika mereinen haju tulee noista merimetsoluodoista, kun ne on täynnä sitä paskaa. Niitä haisee aika roimasti. Pitää toivoa aina, ettei leiripaikkaa ole tuulen alapuolella. Ei täällä ollutkaan niin kova keli tänään. Tuuli on kova, mutta se on tuolta idän puolelta, niin nuo saaret vähän suojaa, niin ei tässä tarvinnut paljon hytkyä. Niin nyt tehdään niin, että pistetään ankkuri tuohon ja vähän heitellään uistetaan. Maailman hienoin ilta-aurinkopaikka on tämä saari. Mahtava tommonen suht suheinen laguni useimmilta tuulilta ja vähän haastava, pikkusen matala. Ei meinaa saada venettä oikein tuohon kunnolla zoomtiin. Pienen veneen saa. Ja en nyt oikein tiedä mitä mieltä täällä teen. Tuosta kalastuksesta taas jälleen kerran ja mitä tulla, kun ei sieltä mitään saa. Huomisen yritän kuitenkin. Ja ei tässä ehkä nyt tarvi niin tavoitteellinen ollakaan. Loman viimeisiä reissuja viedään ja kohta tämä kesä on taputeltu, niin nautiskellaan nyt tästä. No niin, mut mitä mä olin sanomassa? Sitä uskoisin, että olette kanssani samaa mieltä siitä, että tää paikka on aika hyvä. Et jos vaan keskittyis olemaan tän kerran, niin teen. Tää minut vähän harmittaa, kun nykyään ainahan näitä tietty on tehty, mutta miksi vittu pitää tehdä aina uusia nuotiopaikkoja? Varsinkin tänne kalliolle, kun eihän toi kallio tosta palaudu, siitä lähtee lohkeen noita palasia. Ja. Ei näin, tyypit. Käyttäkää noita nuotiopaikkoja, vittu mitä tuolla on. Tulet voi niin tehdä ihan hyvin. Niin kuin nyt tässä näkyy esimerkkinä, tää on ollut täällä niin kauan kuin minä muistan, mutta tässä kohtaa kalliolla, niin tossa on joku joskus päättänyt pitää notskia. Muutenhan tää on niinku, tää kallio on tässä jääkauden jäljellä, pois lukien lokinpaskat. Mut sit niinku joku tyyppi päätti pitää kokkoa tossa. Niin sit se näkyy siinä kansikuivasti. Kyse on niinku siitä, että säilytäänkö näitä mestoja silleen, että muutkin voi niinku kokea myöhemmin sen, että niissä on jotain vanhaa ja niissä on jotain koskematonta. On nää hienoja paikkoja. Uskomattoman hienoja paikkoja. Kumpa vaan tuo meri olisi vähän puhtaampi. Se ei ole mitenkään kiva asia, että
Itämeri on yksi maailman saastuneimmista meristä. Se näyttää hienolta. Täällä on paljon eläimiä. Minä näin tänään ehkä merikotkan. Ja no merimetsoista nyt ollaan montaa mieltä, mutta eläimiähän nekin on. Ja hylkeitä tässä on nähty ja paljon kaikkia lintuja. Mutta tavallaan ne on niitä isoja lajeja. Mitä niille pienille lajeille kuuluu, kun tuo meri on noin huonossa kunnossa? Se on likainen ja joka kesä on pahoja sinileväjuttuja. Ei se nyt hyvin voi. Eikä tänne niinku tavallaan uimaa oikein viiti tulla. Lapsena uitiin tossa paljonkin tuo Niemenkärki, missä nyt aallot vähän loiskuu tuolla näkyvä niemen nokka, niin siinä laskettiin persmäkeä viherlevää pitkin tonne mereen. Mutta tavallaan ne oli niitä hetkiä, kun sitä sinilevää ei vielä samalla lailla ollut. 90-luvun lopun paikkeilta puolivälistä jostain sieltä, niin sit sitä sinilevää vaan alkoi ole. Ja hillitöntä puuroa vellii välillä toi koko meri. Melkein semmonen fiilis, että jaksaaks Yamaha ajaa siitä läpi, ettei se tukeu koko moottori. Ja nyt niin ehkä se tila on jopa vähän parantunut, mutta ei sitten mikä hyvä on. Niin mikä potentiaali täällä olisi kalastuksellisesti, matkailullisesti ja kaikkiaan, jos se olisi puhasta. Jos se olisi niinku Saimaan vesi. Jos se olisi kirkasta ja sinne olisi kiva hypätä uimaan. Se olisi ihan mieletön juttu. Nyt se ei ole sellainen. Iltatulilla. Tosiaan niin ei kyllä nyt kalastuksellisesti mitenkään kovin hääviä. Tältä näyttää tää ilta täällä. Tuo tuuli on edelleen kova. Se puhaltaa tuolta idästä ja mulla on tässä ihan hyvä suojainen leiripaikka. Ja ehkä sieltä aamulla sitten jotkut ukkosen rippeet tänne tulee. Media on kertonut, että Mega-ukkonen on peruttu. Se meni Ruotsiin. Niin ihan jännityksellä ootan, että mitä sitten aamulla on tiedossa. On tää elämä. Box. Konnanperhana yritti väijyttää meikäläisen, mutta olin tarkkana.
kaloja. Rentosuoritusajassa 15.31. 5 haukea. No niin, tosiaan. Siinäpä sitä on. Ämpärillinen valkoista kalaa. Tehdään siitä kalapullia ja thaikalakakkuja ja kalapuikkoja ja enimmäkseen lihamyllyn kautta kulkien. Siinä se nyt on yksi niitä pieniä, mitä äsken saatiin. Kalapuikkoja lupasin ja kalapuikkoja tässä nyt sitten on. On hyvä. Meinasin jo, että en ota niitä haukia ollenkaan. Mutta sitten kun sille ekalle kävi huonosti, niin olihan se otettava. Olipa hyvä, että otin.